Antti Lindberg OneDrivesin maahantuonnista, terve. Kaksi mielenkiintoista uutta tuotetta tässä nyt esittelyssä. Nelosen startin koeajossa olevassa Mitsubishi ASX:ssä, jossa huomasin juuri ennen kuin ryhdyin tässä ottamaan koeajon kuvaukseen alkujuttuja sisään, että tämä renkaan ulkopinta on vielä aika likainen tai likaantunut jo sitten tuolta pesun jälkeen tänne Herressaareen Helsingin kärkeen ajomatkalla. Ja nyt sitten olisi kiva saada tässä ennen kuvauksia tämä renkaan ulkopinta myös mustaksi. Ja uutena tuotteena löytyy Tire a Dream Dressing, englanniksi suomeksi se on OneDrivos renkaan kojelauna ja listojen pursisaine, joka sopii myös sitten auton kumimatoille erinomaisesti. Ruiskutetaan pintaan ainetta. Laitoin tuon äsken tämän. Näin, ruiskutetaan pintaan ainetta. Noin, ja sitten mulla on toinen mielenkiintoinen uusi tuote, eli tämmönen rengassieni, jolla on helppo puhdistaa toi renkaan ulkopinta. Eli käydään läpi ulkopinta, näin. Ja sen jälkeen sitten kiiloitetaan, eli otetaan sitten lika hallintaan. Noin. Näin meillä on puhdas ja kiiltävä renkaan ulkopinta, ihan samanlainen, mitä nyt sitten autonäyttelyssä huomataan ja nähdään. On laitettu autot tosi kiiltäviksi, niin samalla lailla saadaan siisti, puhdas pinta.